Tervehdys vielä kertaalleen täältä Japanista. Asiat etenee. Mä sain yhteyden Finnairin asiakaspalveluun sieltä nettisivujen chatin kautta. Siellä oli oikein ystävällinen asiakaspalvelija, joka sai mulle nyt sitten uuden lennon. Eli mä lennän nyt sitten takaisin Suomeen huomenna. Eli tänään on siis 20.3. perjantai ja huomenna lauantaina 21.3. aamupäivällä 11.45 pitäisi lennon lähteä täältä Osakasta kohti Helsinkiä. Kyllä niin kuitenkin helpotti. Mä nukuin heti yöni paljon paremmin, kun tiesin, että okei, mulla on nyt se lento, ei mitään hätää. Ja siis tosiaan se ei maksanut mitään, se lennon siirtäminen. Eli kiitos ihan siis tuhannesti Finnairille, koska en mä tiedä mitä, jos mä olisin joutunut oikeasti maksaa sen 3 000 euroa tai jotain, että mä pääsen täältä pois. Niin kuin ne yhdensuuntaiset lennot tällä hetkellä on. Ja tosiaan tää Osaka-reitti nyt muutenkin menee kiinni. Niin, mä vietin nyt tässä aamupäivää sitten vielä tuolla Kiotossa. Kävelin vähän siinä kaupungilla. Ihana päivä taas. Jotenkin kattelin semmoista niin kuin viimeistä kertaa sitä, että okei, että milloinhan tännekin nyt sitten pääsee uudelleen. Tosi kiva. Muutamia kirsikankukkia näin vielä siinä matkalla. Ihan sitä Somea-Yoshino-lajikettakin, mitä siinä edellisessä videossa puhuin, niin oli ihan just niinku muutamia kukkia auennut. Et se on varmaan siis viikon päästä ihan mieletön. Tosi jonkin verran, kun kävelin tuolla kaduilla tässä viimeisten päivien aikana, niin on kuullut vähän semmoista niinku supisemista. Että japanilaiset keskenään supisee, että hei, että tuossa on ulkomaalainen, että onkohan se ulkomaalainen Italiasta, että kun siellä Italiassa on niin kamala tilanne tällä hetkellä. Vähän semmoisia niin kuin, ehkä jotenkin inhottavaan sävyyn annettuja kommentteja, että mua pitäisi pelätä nyt, että mulla on aivan varmasti nyt sitten tartunta ja pitäisi mennä kauas musta. Junassa myöskin viimeinen paikka, joka täyttyy, on kyllä ollut mun viereinen paikka. Tosi inhottavaa kyllä. Täytyy toivoa, että tästä ei nyt tule semmoista jotenkin, että ihmiset alkaa jotenkin karttamaan muita ihmisiä, siis muun näköisiä ihmisiä kuin vaan oman näköisiä ihmisiä, niin kuin vaikkapa Euroopassa aasialaisen näköisiä ihmisiä tai täällä sitten länsimaalaisen näköisiä ihmisiä, niin se on inhottavaa, jos näin käy. Toivotaan, että tämä nyt enemmänkin ehkä yhdistäisi meitä kaikkia, tämä tilanne, mikä on maailmanlaajuinen, kun että sitten tulisi tämmöistä syrjimistä ja rajat kiinni meininkiä. Mutta mä oon ihan fiiliksissä menossa kyllä kotiin. Tosi kiva päästä Suomeenkin. Meen tosiaan sinne 14 päivän karanteeniin. Tosin kun tää video tulee ulos, niin mullahan rupeaa olemaan se karanteeni jo aika lailla sitten taputeltu niin sanotusti. Eli nämä tulee vähän jälkijunassa nämä videot meidän kanavalle, mutta mä ajattelin ottaa nyt rennosti tämän päivän. Nimittäin mä tulin Kiotosta junalla tänne Osakan lentokentän kupeeseen, eli Osakan lentokenttä on Osakasta pikkasen etelään, semmoinen tekosaari. Ja just ennen tätä siltaa, mikä menee Tekosaarelle, niin tässä on muutamia hotelleja. Niin mä ajattelin, että mä otan tästä, niin mulla ei ole huomenna sitten mikään hätää, koska Kiotosta olisi kuitenkin sitten 2 tuntia tulla tänne junalla. Niin nyt mulla on sit vaan, pitää mennä vaan ton sillan yli junalla, eli ihan siis 2 minuuttia. Ja siis mä sain upgradein. Mä en ikinä saa upgradea. Ja nyt ne oli vaan tossa sillä että joo, että me upgradeattiin sut. Mä laitoin vaan siis, kun mä tää huoneen varasin, että jos mahdollista, niin saisiko niinku korkeammasta kerroksesta. Koska mä tiedän, että tästä on kivat näköalat, jos on korkealla. Niin mä sain 26. kerros, eli ylin-kerros ja näkymä lentokentälle. Kattokaapa. Siis ihan huikee. Onneksi mä tulin tänne ajoissa. Mä varmaan parkkeeraan itteni vaan tähän ikkunan viereen. Ja toi lentokenttä on lännessä. Aurinko koko ajan menee sinne päin. Eli auringonlasku pitäisi olla niinku suoraan tossa. Ei vitsi. Miten voi olla näin fiiliksissä jostain lentokenttähotellista, mutta ei oikein ikinä ole kyllä tämmöisiä mahdollisuuksia ollut. Nämä on aika kalliitakin. Nythän siis täällä on aika halpaa tämmöisissä hotelleissa, koska eihän täällä kulje ketään. Mikä ei ole siis missään nimessä kehotus, että nyt pitäisi tulla tänne, vaan siis ei tietenkään pidä tulla tänne. Pitää pysyä nyt kotona. Ja itse asiassa Japanikin laittoi juuri tästä päivästä alkaen sellaisen, että jos tuut ulkomailta tänne,
niin joudut 14 päivän karanteeniin. Eli nyt jos turistit tänne tulisi, niin eipä siinä paljon kirsikan kukkia sitten kattella, kun ollaan sitten 4 seinän sisällä. Eli ei missään nimessä kannata nyt tänne tulla. Tämä nyt on tämmönen hyvin erikoinen ajankohta kaikkialla maailmassa. Hei, nyt tulee muuten vähän isompi kone tuolla. Tässä on mitään pieniä vaan kotimaan koneita mennyt, niin katsokas. Pitäisi vähän parempi putki vaan olla, nimittäin toi on yllättävän kaukana toi lentokenttä. Tästä tulee joku tämmöinen optinen harha, nimittäin toi silta on 3,5 kilsaa pitkä. Uskokaa tai älkää, se ei näytä yhtään siltä ja sen takia tuo lentokenttäkin näyttää tosi pieneltä täältä katsoen, että oikeasti se on aika iso. Tämä hotelli, missä mä yövyn, on nimeltään Oriental Suites ja tää sijaitsee tässä Ringgu Townissa. Ringgu Town on siis yksi pysäkki ennen tota lentokenttää. Täällä Ringgu Townissa on kauppoja, ravintoloita, hotelleja. Täällä on jopa kylpylä. Mä oon aikaisemminkin täällä pari kertaa yöpynyt tosin toisessa hotellissa, joten sinänsä tuttu paikka. Mä ajattelin, että mä lähden kattoo vähän jotain safkaa tässä illalla. Mä en ihan varma, että jääkö syömään vai löytyisikö jotain kivaa takeawayta, koska toi mun huone on niin kiva, että mä ehkä haluaisin jäädä sinne. Tuolla on myös sellainen maailman pyörä toisella puolella tätä hotellia, niin mäpä näytän sen seuraavaksi. Mä muistinkin, että nämä kaupat menee tosi aikaisin täällä kiinni. Piti ihan paikkansa, kello löi just 7 ja kaikki kaupat meni kiinni. Mä otin filmiä tosta maailmanpyörässä saman tien, kun lopetin kuvaamisen, niin sit sammui valot. Joku pariskuntakin oli siinä, että menikö jo kiinni? Me oltiin just menossa sinne. Täällä on siis perjantai-ilta ja aika paljon kuitenkin väkeä. Että varmaan jengi just tullut noista kaupoista sitten ulos. Toki nämä ravintolat auki. Mä tulin koko kurryyn. No, viimeisen illan kunniaksi kävin eilenkin lounaalla koko kurryssa, mutta mitä sitten? Mutta mä otin tällä kertaa mukaan. Mä en ole ikinä ottanut täältä mukaan. Nyt katsotaan minkälainen setti sieltä tulee. Okei, tällaista löytyy. Käsipyyhe. Lusikka. Oho, se olikin siinä sisällä. Hakataan se olisi päällä. Mutta siis koko kurry on erinomainen ruokapaikka, jossa saa siis kurryä. Ja tänä päivänä siellä saa myös vegaanisena sitä kurryä. Eli siellä on erikseen sellainen vegaaninen lista. On ihan myös englanniksi, mikä on siis koko kurryssa tosi hyvä, että siellä on kaikki tosi hyvin englanniksi. Se pohja on siis vegaaninen ja sitten siellä voi valita mitä et haluaa. Eli tähän tulee riisi, kastike ja sitten ne toppingit, mitä sä haluat. Ja tänne on tullut nyt uutena, siis ihan vastikään, tämmönen niinku kasvisproteiini friteerattu pihvi. Tää näyttää, että mä oon syönyt tän pari kertaa täällä. Niin tää näyttää sisältä ihan kuin jotain jauhelihaa tai jotain, mutta se myös maistuu epäilyttävältä siis siinä mielessä, että se voisi mennä läpi ehkä jollekin lihana. Mutta ei se ole lihaa, se on siis kasvisproteiinia hyvää. Ja sitten mä laitoin tähän kastikkeen sekaan pinaattia. Mä tein tästä ei-vegaanisen lisäämällä juustoa, mitä mä en yleensä lisää, mutta ajattelin kokeilla. Mä otan nyt yleensä tartarkastikkeen, joka sopii hyvin näiden friteerattujen kanssa. Ei sekään kyllä ole vegaanista, mutta kuitenkin. Mutta mä ajattelin, että mä en tiedä, onko se takeawayna sitten, että miten se tulisi tässä. Niin mä päädyin tähän juustoon sen takia. Mutta ihan hyvän näköinenhän tää takeawaykin on. Mä en tosiaan tätä aikaisemmin ottanut, aina vaan syönyt paikan päällä, mutta let's try. Siis erinomaista koko kurryä. Tässä voi myös tämän tulisuusasteen päättää, että mä otan yleensä ykköstulisuusasteen. Tää juusto jotenkin tuntuu, tää miedontaa aika paljon sitä, että se ei maistu kyllä oikeastaan yhtään tuliselta, mutta jos ei siihen laittaa sitä juustoa, niin se on kuitenkin semmoinen vähän tulinen. Mutta sitten niitä menee tuonne 10-tasoon asti. Että voitte katsoa sitten mun ja Antin tekemän videon tosta jostain, kauanko siitä aika, 3 vuotta. Kun Antti maistoi noi kaikki koko kurryn tasot sinne 10 asti. Ja voin sanoa, että meni kyllä korvat lukkoon ja tuli hikka. Mutta hyvin se veti silti. Mä jään tänne nyt illallistamaan, niin jatketaan jälleen aamulla. Oikein hyvää huomenta. Täällä on herätty taas kauniiseen aamuun. Saan ottaa ihan iisisti, koska ei ole mikään kiire ollut vielä tonne lentokentälle.
Mä ajattelin tässä ootella, kun pitäisi toi Finnairin koneen laskeutua nyt niin kuin Suomesta tänne, ja se on etuajassa joku 40 minsaa, että se tulee jo 9.17 tai jotain laskeutuu, niin mä ei hyvin katsoa tästä. Mä en vaan tiedä nyt, että kummalta puolelta se tulee, mutta mä yritän tässä tsiikailla ja bongata sen. Ja sit mä rupeen lähteä, se on mun merkki, että sit lähdetään tonne kohti lentokenttää. Tuossa kattelin aamu-TVtä, siinä sanottiin, että tänä viikonloppuna Tokiossa on noi Somei Yoshino kirsikankukat täydessä kukassa. Siellä näytettiin filmiä esimerkiksi Ueno-puistosta, joka on tosi suosittu paikka noita kirsikankukkia käydä katsomassa. Siellä on laitettu tänä vuonna kielto, että näitä hanami-juhlia eli kirsikankukkien katselujuhlia ei saa pitää. Just siitä syystä, että pyritään välttämään niitä hirveitä massoja, jotka siellä vielä mahdollisesti kylmässä istuu pitkiä aikoja. Mutta vaikka ne on periaatteessa kielletty, niin kysevähkeä silti oli. Että paljon ihmisiä käveli ja sitten oli laittanut vilttejä siihen niiden kieltoalueiden ulkopuolelle ja istui siellä reunoille ja muuta. Että kyllä se kielto varmaan auttaa jotain ja kyllä se väljempää oli, mutta väkeä silti. Täytyy nyt vaan toivoa, että ihmiset tajuaa täälläkin pysyä kotona ennen kuin tännekin tulee sit oikeasti selkeitä rajoituksia. Tuossa nimittäin yhdetkin kommentoi siellä, jota haastateltiin, että no me nyt ajateltiin tulla, että hyvä tulla nyt ennen kuin sitten tulee nämä rajoitukset, että nyt vaan niin kuin täysiä mennään ja sitten kun niin kuin kerkee nähdä kaiken ja kokea kaiken ennen kuin tulee rajoitukset. Toivottavasti kaikilla nyt ei ole tämmöinen ajattelutapa. Itsekin olen pyrkinyt täällä välttämään niitä väkijoukkoja ja just käymään just mieluummin niissä rauhallisissa puutarhoissa tai jossain, missä ei ole muita. Mä laitan nyt tämän kameran tonne reppuun. Mä en viitti tuolla lentokentällä tai koneessa tällä isolla kameralla kuvata, mutta mä otan jotain pätkiä tuolla mun kännykällä. Vähän sitä, että minkälainen fiilis tuolla on sekä kentällä että koneessa. Mutta palataan ääneen sitten, kun mä oon saapunut Suomeen. Lentokentät ja lentokone oli kyllä yllättävänkin tyhjiä. Mä jotenkin oletin, että ehkä lennolla olisi ollut vähän enemmän kuitenkin ihmisiä, koska toi oli viimeisiä lentoja, mitä pitkään aikaan Osakasta lähti tänne Helsinkiin. Mutta mä saavuin turvallisesti takaisin kotiin. Mä oon ollut nyt tasan 2 viikkoa kotikaranteenissa. Periaatteessahan sitä olisi ulkona kai saanut käydä, mutta enpä ole ulkonakaan käynyt. Ihan vaan täällä kotona ollut, katsonut Netflixiä ja mitä nyt tässä on ollut, ottanut iisisti. Ja jotenkin mennyt aika tosi nopeasti kyllä, että ajattelin, että mitähän sitä nyt sitten, kun ei oikeasti ole niin kuin mitään tekemistä. Mutta ei sitä aina tarvi olla mitään tekemistä kuitenkaan. Me ollaan oltu terveitä. Ei ole tullut mulle mitään tässä 2 viikon aikana. Antti on ollut terve, joten meillä menee kaikki siinä mielessä hyvin. Toki nyt kaikki matkat on tällä hetkellä jäissä. Että mulla on työmatkat peruttu nyt ainakin kesäkuun loppuun. Mutta saan nyt nähdä, miten toi loppukesä tai syksy. Ei sitä kukaan tiedä, eikä sillä nyt voi mitään. Sitä odotellaan täällä kotona ja nautitaan keväästä joko tuolla pihalla tai sitten täällä kotona. Japanissakin tuo tilanne on muuttunut, että vaikka 2 viikkoa sitten oli suhteellisen hyvä tilanne, näytti siltä, että niitä tartuntoja ei ihan hirveästi ole, mutta nyt Tokiossa on lähtenyt aika räjähdysmäisesti nousuun ja myös matkailu on sitten kielletty sillä tavalla, että Japaniin tietyistä maista ei saa nyt tällä hetkellä tulla lainkaan. Et esimerkiksi Suomesta Japaniin nyt toistaiseksi ei pääse. Jos sinne menisi, niin rajoilla sanottaisiin, että meepä takaisin kotiin. Ne, jotka Japanissa nyt sitten on jumissa, niin heidän viisumeita on pidennetty 3 kuukaudella tällä hetkellä. Et jos on turistiviisumilla, mikä on suomalaiselle se 3 kuukautta, niin sä saatkin nyt sitten olla sen 5 vuotta kerralla tarvittaessa. Samoin kaikki muut viisumit, niitä on myös pidennetty. Lanttimatkojen kohdalla tämä tilanne tarkoittaa sitä, että meillä ei tänne kanavalle tule nyt uusia matkailuvideoita, eikä me kehoteta ketään matkailemaan yhtään mihinkään. Nyt ollaan kotona, nyt nautitaan siitä kotona olemisesta, kotona ei tarvitse suorittaa, voi katsoa sitä Netflixiä, voi katsoa niitä lanttimatkojen vanhoja matkailuvideoita. Me matkaillaan sitten, kun se taas on turvallista. Kyllä se aika vielä tulee. Kuitenkin me pyritään tänne kanavalle päivittämään videoita, mutta ne tulee olemaan sitten enemmän sellaisia aihevideoita liittyen sitten Japaniin tai matkailuun, mutta lähinnä tämmöisiä, että puhutaan tällä tavalla suoraan sitten teille. Jos teillä on jotain ehdotuksia, mistä haluaisitte, että me kerrottaisiin tässä nyt
näinä tulevina viikkoina, kuukausina, niin kommentoikaa ihmeessä alle, niin pyritään ottamaan niitä toiveitakin sitten huomioon. Tsemppiä kaikille, me kyllä tästä selvitään ja maailma meitä kyllä siellä odottaa. Kiitos kun katsoit tämän videon, kiitos kun oot täällä mukana, me nähdään jälleen ensi kerralla. Moikka!